olen Tom Linkinen, 46-vuotias nuori mies ja historian tutkija. Mä olen ollut suurimman osan aikuisikääni ja kulttuuritoimija lähinnä täällä Turussa. Ja kotikirkossa ollaan Turun tuomiokirkossa. Haluan, että kirkko pysyy avoimena, sekä tuomiokirkko että Suomen kirkot yleensäkin ja kirkkoinstituutio. Avoinna kaikenlaisille ihmisille tulla. Seurakunnan vaikuttajana pääsee vaikuttamaan tällaisiin asioihin myöskin sitten vaikka ihan siinä kohtaa, että halutessamme seurakuntaneuvostoilla on aikamoinenkin päätäntävalta siihen, ketä kirkkoihin otetaan töihin. Mun mielestä seurakuntavaaleihin ehdokkaaksi kannattaa lähteä kaikkien, joita kiinnostaa seurakunnan ja kirkon asioiden päättäminen, päätöksissä mukana oleminen. Jos on kiinnostusta, niin kaikkien sellaisten kannattaa olla aktiivisia. Minun kirkkoni on avoin kaikkien tulla. Minun kirkossani ei kysytä, mistä tulet. Minun kirkossani ei kysytä, minne menet. Minun kirkossani ei kysytä, kuka olet, mutta jos haluat kertoa, niin minun kirkossani annetaan siihen sopiva aika ja paikka.